Koneäly, tekoäly, keinoäly tai miksi sitä nyt kutsutaankin, niin koneäly ei ole oikeastaan älykäs. Tekoäly on tietokone, ohjelman pätkä, joka jäljittelee ihmisen toimintaa, puhumista, kirjoittamista, kuuntelemista, ymmärtämistä ja näkemistä. Vähitellen tekoäly jäljittelee ihmistä entistä paremmin ja auttaa meitä niin hyvässä kuin pahassa, jos niin haluamme. Kone tulee tekemään asioita, joita me tehdään tänä päivänä, ja todennäköisesti se tulee vapauttamaan meitä tekemään sellaisia asioita, jotka on ehkä vähän monimutkaisempia tai vaatii isomman kuvan hahmottamista. Koneäly tekee tosi tarkkoja tehtäviä tällä hetkellä. Tämä selitettiin mulle niin, että koneälyn on paljon helpompi sanoa, että onko kuvassa lammas vai ei, kuin kuvailla kuvaa, että mitä kuvassa näkyy. Koneäly vaikuttaa todella älykkäältä, mutta se tekee vain sille annettuja yksittäisiä tehtäviä. Koneäly on hyvä asioissa, jossa on selkeät säännöt, kuten autolla ajaminen. Kulje tiellä, tunnista liikennemerkit, pysähdy punaisissa valoissa. Jos me katsotaan esimerkiksi klassista koneälyesimerkkiä shakkihaasteesta ja siellä on niin kuin ihmisiä ja koneet on pelannut vastakkain. On järjestetty myös turnaus, jossa oli erilaisia kombinaatioita. Oli koneälyjä, oli shakkimestareita ja sitten oli ryhmiä, joissa oli useampi ihminen, useampi koneäly. Ja itse asiassa tuon turnauksen voitti ei paras koneäly eikä paras shakin pelaaja, vaan ryhmä, jossa oli useampi keskinkertainen koneäly ja pari harrastajapelaajaa. Ja siinä, missä koneet on tosi hyviä tekemään niin kuin erilaisia skenaarioita, arvioimaan asioita, luomaan simulaatioita asioista, niin ihmiset on hyviä näkemään, että mikä on relevanttia. Isoja kuvia ja tässä on niin kuin tietty ero. Maailmanrauha on asia, jolle kilistellään ehkä eniten tässä maailmassa. Mitä jos koneäly olisikin rauhan sanansaattaja, rauhan tuoja, rauhan kone? Professori Timo Honkela on pohtinut juuri sitä, miten kone voisi auttaa ihmiskuntaa luomaan rauhanomaisempaa maailmaa. Yhdysvaltain politiikassa tämmöistä vähän samaa ajatusta. Honkela käyttää tätä esimerkkiä kirjassa. On tutkittu jälkikäteen demokraattien ja republikaanien puheita ja sitä, että miten he puhuu terveydestä. Ja kun he puhuu terveyden edistämisestä, molemmat puhuu siitä, mutta ne itse asiassa tarkoittaa tosi eri asioita sillä. No voisiko koneäly toimia tulkkina nuorten ja nuorisotyöntekijöiden välillä? Semmoiseen suoraan kahdenkeskiseen kohtaamiseen, niin mä en ehkä ensimmäisenä käyttäisi. Mutta sitten jos me puhutaan siitä, että tämmöinen enemmän tutkimus tai taustottava niin, että me katsotaan, että minkälaista kieltä nuoret käyttää, minkälaista kieltä tietyn ikäpolven niin kuin aikuiset käyttää. Mä trajaan vähän yksinkertaistaakseni asiaa, mutta että tavallaan, että onko siellä termistöä, josta me puhutaan tosi eri tavalla. Nuoret käyttää aika usein kieltä, joka on nopeammin kehittyvää ehkä kuin aikuisten kieli ja tavallaan niin kuin selvittää, että mitä eri termien taustalla on. Ja tähän esimerkiksi nettikeskustelut saattaisi olla tosi hyvä lähde siihen, että me pystyttäisikin löytämään, että okei, no, täällä on tämmöisiä terminologisia eroja, jotka vaihtuu tai että tämä kieli kehittyy tähän suuntaan, mikä olisi ehkä hyvä tietää nuorisotyöntekijälle, että okei, täältä nousee uusia termejä, jotka tarkoittaa tätä ja tätä. Sellaiseen niin voisi olla hyvinkin käyttökelpoinen tänä päivänä. Eikö olisikin ihana ymmärtää nopeammin ja helpommin toista? Toisaalta se voisi olla todella tylsää ja tuoda myös paljon väärin ymmärtämisen mahdollisuuksia. Toisen ihmisen ymmärtäminen on paljon kahdenkeskistä suhteen muodostamista. Kuinka hyvin tunnen toisen taustan? Tunteeko hän muita verkostostani? Mitä hän on tehnyt? Minkälainen ympäristö on tehnyt toisesta sen, mikä hän on? Koneäly voisi tuoda tätä tietoa näkyväksi ja auttaa meitä astumaan helpommin toisen saappaisiin. Ehkä voisi jopa sanoa, että tekoäly voisi tehdä meistä empaattisempia. Tekoälyä kehittävät tällä hetkellä suuret yritykset, kuten Google ja Amazon. Miten voimme siis olla varma, toimiiko tekoäly eettisesti ohjatessaan meitä tekemään päätöksiä? Ajaako isojen firmojen etu yksilön edun ohitse? Michael, minkä teeman nostaisit tästä aiheesta? Jos siellä joku sellainen kantava teema on se, että nämä toimijat ja tahot, jotka kehittää näitä järjestelmiä, niin heitä motivoi luonnollisestikin kapitalistisessa järjestelmässä itsekkyys ja voiton tavoittelu, se on se niin kuin koko pelin pointti, niin se mikä tässä nousee toistuvasti kantavaksi teemaksi tämän järjestelmän puitteiden takia, sen ei tarvitsisi olla niin, mutta nyt se on,
yksilö muuttuu välineeksi, josta lypsetään ulos rahaa, ja sen yksilön oikeudet ja sen yksilön hyvinvointi ei ikään kuin syvemmällä tasolla merkitse mitään. Se voi niin kuin pinnallisesti markkinoinnin ja tuotteiden niin kuin markkinoille pistämisen takia esittää sellaisena, että ikään kuin tämä tuote on tehty sitä varten, jotta ihmiset voi paremmin, vaikka pääasiassa se on tehty sen takia, että sillä tuotteella voidaan tehdä rahaa. Kiitos, Michael. Jotkut sanovat aikaamme myös tekoälyn vallankumoukseksi, jolloin koko ajan opimme ja löydämme uusia asioita, missä tekoäly on hyvä. Esimerkiksi pitkään luultiin, että autoa pystyy ajamaan vain ihminen. Tietokoneella näytettiin valokuvia oikeasta ihmisistä, ja se tietokone yhdisti niitä sillä lailla, että syntyi uusia valokuvia ihmisistä, joita ei ole olemassakaan. Eli se oli aika yllättävä rajapyykki myös, missä siinäkin kohtaa kone yhtäkkiä tekee jotain, mitä ei ollut ymmärretty, että kone voi tehdä. Se on ollut aika näyttävä rajapyykki. Jos tekoäly jäljittelee ihmistä ja oppii meistä, niin oppiiko tekoäly olemaan myös luova? A cursor used profanity. A keyboard was a piano. Memory was something value. Tekoäly on luonut rap-musiikkia, ja tekoäly on luonut runoja. Ei ne ole välttämättä hirveän hyviä, mutta tietokoneohjelmalle on näytetty olemassa olevaa rap-musiikkia, olemassa olevia runoja, olemassa olevia tauluja. Ja sitten se on monimutkaisen neuroverkkoalgoritmin avulla sitten ruvennut luomaan uudenlaisia runoja, uudenlaisia tauluja, uudenlaista rap-musiikkia, joka jollain lailla se toistuu vähän samanlaiset lainalaisuudet kuin niissä oikeassakin runoissa, tauluissa, rap-musiikissa. Mihin sitten meidän tulee valmistautua? Mitä tekoäly vaatii tulevaisuuden työntekijältä? Tietenkään kaikki eivät halua opiskella tietotekniikkaa tai eivät koe sitä omakseen, niin nekin, jotka eivät sitä koe omaksi, että niistä tulisi tekoälyn suurasiantuntijoita, niin kaikkien silti mun mielestä olisi hyvä ymmärtää edes pinnallisesti, että millaisella logiikalla se tekoäly tai robotti toimii, koska melkein kaikki meistä jatkossa tulevaisuuden työelämässä toimitaan koneen rinnalla, niin kuin kaverina. Että kone tekee jotain, niin sitten ihminen siinä vieressä tekee jotain. Koneeltahan puuttuu usein niin sanotusti maalaisjärki, että sen kanssa työskenteleminen on erilaista kuin ihmisen kanssa. Kone tulee olemaan useamman ihmisen työtoveri, mutta koneet tekevät vielä yksittäisiä asioita, ja kahden koneen tai koneen ja toisen ihmisen väliin tarvitaan usein ihminen tulkitsemaan ja varmistamaan, että asiat tapahtuvat oikein. Varmaa on, että koneet tekevät asiat tarkemmin, nopeammin, ilman virheitä ja vielä halvemmin kuin mihin me ihmiset pystymme. Niin, sitten se tarkoittaa, että meille ihmisille jää ne ihmisten asiat, niin kuin ihmisten kanssa oleminen. Eli sitten meidän täytyy kaikkien kyllä osata olla toisten ihmisten kanssa, viestiä, meillä pitää olla sosiaaliset taidot. Sellaiset työtehtävät vähenee, jossa ei tarvitsisi ihmisten kanssa olla. Meillähän on tällä hetkellä paljon sellaisia asiantuntijatehtäviä, joissa kaikkein suurin vaatimus työntekijällä on ehkä tarkkuus tai asian semmoinen tiedollinen osaaminen, vaikkapa kirjanpitäjä tai arkistonhoitaja. Sellaisia, että kone tulee tekemään paremmin kuin ihminen. Sitten meillä on tällä hetkellä sellaisia matalamman koulutustason tehtäviä, vaikkapa varastossa hyllyjen täyttäminen tai rekkakuski, missä myös ei ole tällä hetkellä ollut niin kuin se päällimmäinen vaatimus työntekijällä olla niin kuin ihmisten kanssa taitava, vaan siinä on ollut muita vaatimuksia. Niin tietokone tai robotti tai tekoäly tulee nämäkin asiat hoitamaan. Työt siis muuttuu. Mä en ollenkaan pelottele, että tulisi työttömyyttä, että koneet tekisivät meidän puolesta kaikki työt ja me jäätäisiin työttömäksi. Keinoäly tulee olemaan meidän rinnalla ja on hyvä ymmärtää sen logiikka. Keinoälyn tuleminen arkeen tarkoittaa sitä, että ihmisten kanssa oleminen korostuu entisestään. Tämä kuulostaa jo siltä, mitä nuorten parissa työskentelevät tekevät. Miten sitten nuorille voisi kertoa nyt tekoälystä ja valmistautua tulevaisuuteen? Ehkä sellainen valmius muutokset ja valmius uuden kohtaamiseen ja itseluottamus, että kyllä sieltä jotain löytyy, vaikka ei tietäisi ihan tarkkaan, että mitä tulevaisuus mulle tuo, niin tulevaisuus tuo mulle jotain, tulevaisuus tuo mahdollisuuksia, joihin mä voin tarttua ja semmoisella joustavalla, niin kuin rohkealla asenteella. Ja kyllä musta tuntuu, että nuoret on joustavia ja rohkeita, että en mä ole ollenkaan huolissani siitä, paljon joustavampia kuin vanhemmat sukupolvet.